niin, terve vaan kaikille. Terveiset täältä Ivalon ja Inaarin välistä. Tässä olisi perinteinen Lapin reissu käynnissä tai alkanut ja matka olisi Sevettijärvelle ja sieltä sitten Mätsärin erämaan syövereihin ja viikon verran olisi aikaa siellä touhuilla, niin otetaan ilo irti siitä mitä on. Reissulla olisi vähän tarkoituksena kalastella ja tällä reissulla minä olen päivämatkat sovittanut aika lyhyeksi, että on ehkä enemmän tullut mietittyä niitä kilometrejä, entä sitä viime aikoina, tai viime reissulla niin kilometrit on ollut ehkä vähän tärkeämpänä, niin ei jäänyt sitä aikaa sitten illasta, vaan illasta touhuilla muuta. Niin nyt sitten otetaan tosiaan sillä rauhakseen ja sen verran kävellä, että voi sanoa, että on leiripaikkaa vaihtanut ja kalastella ja syyä ja källäillä ja kuvaillaan maisemia ja valehellaan kameralle kauheasti. Niin siitä se on tämä reissu tehty. Eipä siinä minä tervetuloa sanon vaan kaikille, että tervetuloa Völjyyn ja katsotaan mitä viikon aikana saadaan pahuutta tehty. Sitähän pääsi tänne, elikkä lähdettiin tuolta Kirakkajärveltä lähdettiin kävelemään ja siinä muutama tommonen polun pohja, kelekkareitin pohja on, niin sitä myöten tultiin ja ensimmäinen yö ollaan tässä Vainosjärven rannassa, Vainosjoki tai Vainosjoen niskassa tässä niemessä ja kyllähän kun jo vähän aika rinkkaa kantanut, niin kyllähän tuo tunnosti melko välillä jopa takkuselta ja morssien kun on matkassa, niin minä sille annoin oman rinkan ja isältä lainasi isä savottaa, niin se on äkkiseltään vähän erilainen kantaava. Säypähän näppärästi tuolla kotamatkassa, niin on mukavampi olla, niin siihen tuohon yläputkeen se kivasti kiinni. Kello on 20:12 ja pitäisi ruveta tuo majoite pystyttämään ja syömään. Tää ensin vähän äimistellään näitä maisemia, kun se on vielä käymätön paikka tämä Vainosjärvi, niin on tämä kyllä sievä Vainospää näkyy tuolla ja tuolla näkyy kunnon hiekkadyyniä ja alun pitää oli meininki mennä tuohon pitkä niemen roikula, vaan tässä oli niin hyvä paikka, niin jäättiin sitten tähän. Mutta pikkuhiljaa majoitetta pystyy ja ruoan tekkoon. Ei kyllä tuossa pitää vielä, tässä on tuo jokisuu, niin kyllä siinä pitää yhden kerran anhi-uistinta heittää vielä tälle iltaan. Sehän pöljän tuurilla saattaisi vaikka harri tarttuukin. Ei siinä pitää ruveta tuota teltan pystyllä.
Joo, näissä on viimein tämä rangian päivitettyä kaasurangia. Ostin siihen tuon polttimo. Sehän tuo perusrunkohan siinä passaa kaikissa samaa. Että Rismassa maksaa 45 € tuo kaasupoltin, niin sai tämä ihan perus nesterangien päivitettyä. Ja siihen sitten tilasin vielä pinnoitetun pannu kaveriksi, niin ja tuo kattilalla on ihan niin justiinsa sitä pinnotusta olla vaan. Ja se paistaminen on tuolla rangien pannulla, niin melko onneton operaatio. Iltapalana olisi kanarisottoa ja vähän kuivasin kannaan reissuun matka, niin laitoin ne sinne. Niin semmonen ruokavalio olisi tälle illalle. Kyllä se on sanottava, että kylläpä se tuntuu hyvältä taas olla täällä. Että eipä ole pitkään aikaa tullut Wetzerin puolella käyttyä. Jalkapatikkareissua, eli reissua ylipäänsä. Mukavahan täällä on kuljailla vaihteeksi. Vaihteeksi, joo. Huomenta kaikille. Sehän yön vanhaksi nukutti ja tässä aamupala hommat olisi käynnissä. Puuroa keitetty ja nyt tässä sitten tälle reissulle kokkeeksi niin kuivasi kananmunia, että mitenkä se onnistuu täällä munakkaan tekeminen. Ja kyllä se epämääräisesti vähän paistettua kananmunaa rupeaa muistuttamaan tuo tuoksu. Tahtoo olla, että se ei minulla tuo pelkkä puuropoikempia nälääkään, niin siihen aina vähän jotain muuta rinnalle tarvitsisi. Tänä päivänä jatkusi matka tässä pikkuhiljaa syöpästään ja lähdetään tuonne Rovijärvelle päin kävelemään. Kierretään tuon Vainusjärvi ja siitä semmonen mehtäetappi otetaan jäälle ja siitä sitten päästään siihen Rovijärven kannakselle, niin siinä olisi tarkoituksena sitten olla seuraava yö. Noin 6 kilsaa suurin piirtein on matkaa siihen, niin ei oo mikään hoppu tämän lähön kanssa. Kyllä se siitä ryytyy, että kyllä tästä taitaa kananmunaa tulla. No semmonen
lättänä siitä tuli ja siis ihan tämä paistetulta kananmunalta maistuu, että eli raakana siis kuivasin nämä kananmunat ja vetelin tehosekoittimella jauhoksi ja tuossa liotin 10 minuuttia veissä niin ja sitten paistoon, niin ihan mukava saada pikkusen vaihtoehtoja tuohon puuron rinnalle. No mitäpä, otahan sinä. Niin. Joo, se oli alun pitäen tarkoituksena, että olisi kävelty tosiaan tuonne Rovijärvelle asti tänä päivänä, vaan löytyi niin huippuhieno paikka tästä Vainosjärven päästä, että pohjoispäästä ihan tämmönen hiekkaranta on ja tuonne päin jatkuu hiekkaranta ja tässä on tämmönen iso tasainen alue ja on hiekkaa ja tässä on sitten tuommoinen pitkä niemi on, minä näytän kartasta oikeastaan. Mä kaivasin, niin minä näytän sitten tähän päälle kuvaan. Niin pitkä tämmönen niemen roikula on ja saarien, niin oikein semmonen kalastettavan näköinen paikka ja kello ei oo vielä paljon mitään, niin ajattelin sitten, että jääpi tähän yöksi ja kun ei silloin kun ei oo mikään hoppu mihinkään ja reitti on muokattavissa koko ajan, niin tänä päivänä käveltiin vähän lyhyemmästi ja huomenna sitten otetaan Rovijärvelle asti. Ja nyt sitten on ihan, tai tässä vähän lounasta ajateltiin ottaa ja lounastettiin ja ihan oikeeta poron kuivalihaa on nyt reissulla matkassa ja eväänä ja tästä lähtee sitten illan päälle kalastelemaan ja kokkelemaan, että mitä sitä vesistä löytyy. Pikkusen ruojelääkki kun köllähti kyleeltänsä, niin uni tuli vaan. Eipä se haittaa mitään, niin pistin tuosta jauhelihavelli ainekset likoamaan. Kuivattuna oli jauhelihaa ja keittojuureksia ja pottuja, niin ne tuohon likkoon, niin tässä samalla sitten jos virittelisi ootellessa näitä kalavehkeitä, että tuo haspeli ja perhovehkeet matkassa, niin täällä ensinnä käy haspelin kanssa kiertelemässä nämä rannat tässä ja tai kun on syönyt ja sitten
jos tyyntyy, niin perhoa käydään vielä kokeilemassa. Elikkä mulla on vapaana on tämä nyt muutama reissu. Tämä. Blindi, Delikomi, matkalapa, eli osanen teleittää tämmönen kutuvapaa 240, joku 2 ja... Mitenkä tämä on pitkä? 205 C 240. No, 20 pitkä sanotaan. Vapaa ja 7-25 grammaa, ettei ihan kevimmille uistimille. Mutta mitä on kokeillut pikkulippaakin, niin lentää ihan mukavasti kyllä. Ja Kelana sitten monta vuotta tää matkansa kulkenut Shimano Sienna tonni FE on. Ja tämä on ollut hyvä yhdistelmä minusta nyt, että tällä on kyllä tosiaan lentää pikku uistimet ja näitähän vaihoin tähän Siennaan nyt tuo 012 tuo kuitu oli monta vuotta, vaan nyt vaihoin sitten tuohon 010, niin huomattavasti piteni heitot kyllä sitten. Sitä olisi harjus paistettu ja aika herkullisen näköinen siitä tuli. Otetaanpa siitä ja Kyllähän se on mavulla. Maailman parasta ruokaa tämmönen kyllä.
No niin, huomenta vaan kaikille. Tälle reissulle vähän järjestelin nämä hommat paremmin, niin mulla on joka päivälle tämä oma ruokapussi, mistä löytyy kaikki, mitä päivän aikaan sitten syödä, niin näppärä sillä lailla ei tarvitse arvuutella, että minkähän pussin sitä ottaisi, niin se on helppo ottaa vain ja tuosta ja tuosta ja ei muuta kuin ruveta ruuan tekoon. Matkaa olisi taitettu semmonen puolisko tuntia ja nythän tämä biitsi olisi muuttunut tutuksi ja turvalliseksi kiviikoksi. Elikkä tämmöiseen vätsäriin sitä on meikäläinen tottunut. Ylämäki, alamäki ja kiveä kiveen perään. Niin alkaa semmonen kodikas fiilis olemaan. Heltteen rytkäsin vaan tälle päivään, niin tässä hiki valluu vaan. Ei pidä se antaa haitata urheilusuoritusta. Tai tämä mikä urheilusuoritus on vaan teknisellä termillä. Ja 6 kilometriä pauttia rallausi tästä tuohon Rovijärvelle ja sinne sitten leiriä pystyy. Jahka sinne asti päästään vaan. Rauhakseen mennään ja maisemia nautitaan. On se. Kyllä se on. Joka kerta se pistää ihmetyttämään tämän kun näkee. Kyllä sitä on hienoja paikkoja meillä täällä Suomen maassa.
Perketi! Pyörähi. Tuossa oli mukaan kiertämään yhtä kunnasta, niin tuossa oli semmonen kallio tai laita, niin lähdin siitä tai lähdettiin kiertämään, niin perkeleen pököppäin pyörähi. Käveltiin pohjoisen melko pitkästi turhaan. Kävin sitten ja on niin kuin näkyy, niin kivikkoinen tämä maisema tässä kohdassa. Ei mitään tasaista paikkaa. Niin. Kävin Pellan ja mamman viemässä tuonne. Ja käytiin kahtelemassa porukalla. Minä jätin oman renkan tänne. Missä hoksattiin, että väärä suunta, niin sinne ja kävin saattelemassa tuonne ja katseltiin leiripaikka valmiiksi, niin tässä nyt sitten ollaan. Minä pikkuhiljaa paarustamassa takaisin tuonne leiripaikalle. Mulla on aina ollut vähän hankaluuksia Rovijärven kanssa. Toissa talvena pyörin kummasti, niin näkyy kesäsi. Sama homma jatkuu. Puuskuttaa. Juoksun nytkällä tulin tuolta. 0,5 kilometriä kestävyysjuoksijana. Niin. No. Pikkuhiljaa ja kohta ollaan tuolla leiripaikalla. Se oli sievä paikka. Joo, minäpä lopetan, niin saapa keskittyä rauhassa näihin jalakkoihin. Teltta olisi viimeinen pystyssä ja vähän ruokkaa mahan alla, niin tässähän alkaa elämä voittamaan. Ja aivan rasvatyyni tämmönen niinku oikein utuusen näköinen tämä ilma on täällä. Niin. Kyllä tuntuu raskaan päivän jälkeen, mutta että kyllä kannatti. Kyllä kannatti. Ja on pikkuisesti tässä elepasisia. Pitää sitten käydä tosiaan vielä uistinta heittämässä tuossa. Jos sieltä joku harri eli taime rautu tarttuisi kyyttiin. Tai sitten ei mitään. Voipahan sanoa, että on kokeillut.
siinähän se pikkuhiljaa matka taittuu. Puolen päivän korvilla lähettiin käjäilemään ja vähän aikaa tässä on menty, niin alettaa olemaan tuossa Pienen Rovijärven ja Ison Rovijärven välisellä kannaksella, mistä mennään sitten yli ja siitä sitten jatketaan Äälisjärven länsirannalle. Niin oli kuuma aurinkopaista ja melkein tyve on tässä, niin kävin pikkuisen kastaamassa. Tässä pidettiin pikkuisen huilaustaukoa, vaan ihan ei uimaa uskaltaun. Pikkuisen veillä hulleuti. Pikku hengähystauko tosiaan ja vähän aikaa jatketaan. Meillä on kilometri vajaa tuohon ylipaikalle, niin siinä syödään lounasta sitten ja siitä sitten tosiaan eteenpäin. Mahtavaa on kyllä tämä Rovijärven ympäristö, että kalliota on joka puolella ja varsinkin tämä pohjoispää niin on kyllä tosi hieno järviä. Varmasti tässä yksi viikko vierähtäisi pelkästään tässä, kun tätä pyörisi ympäri ja kaikki hyvät kalapaikat kahtelisi läpi. Mutta joku toinen kerta sitten sitä enemmälti. Pikkuhiljaa se matka taipuu tänne Vätsärin ylängölle ja alkaa aika avaralta täällä jo maisema näyttämään. Reilu puoli kilometriä enää Äälisjärvelle, että tuosta seuraavan nyppylän takkaa pitäisi ruveta jo näkymään. Ja seuraavan nyppylän takkaa näkymään. Ja se on mukava olla täällä taas ja Äälisjärvelle päästä. On sinne joku rafiikki ollut, kun lentokoneita mennyt useaan otteeseen sinne päin, niin mahtaa kalamiehiä olla. No, sinne varmasti joka ikinen sopii, joka sinne vaivautuu. Niin. Muuta kuin pikkuhiljaa paarustamaan sinne päin. Siellä tasainen paikka ja leiri pystyy. On se äärimmäisen hieno kyllä tämä yläenkö. Pella siellä. Poroja tuolla ylärinteessä tuolla, niin nokkaa ottaa kovasti.
Joo, näkyy rupeava ruokailemaan pinnasta tuo kala, niin otetaan lajinvaihtoja. Mulla on tosiaan, naurakaa vain, no täyskumi kahluu vermeille, mutta ei ottaa rymmytettäväksi kovin kalliita vehkeitä. Niin tosiaan vaihdetaan pintaperhoa lajiin ja muutamia ihan hyviä pintakäyntejä tosiaan tuossa on ollut. Niin. Katsotaan tuottaisiko se tämä sitten paremmin tulosta. Jos mä oon tänne asti kantanut, niin pitää nyt kerran järvessä käyttää. Niin, ei irtosi. Kävi jo kiinni vaan. Oli niin laiska vasta nyky mulle.
Kyllä se oli luovutettava pervokalastuskin. Pari pientä tärppiä siinä kävi vaan. Ei mitään se isompaa. Sitten tuossa lähtiessäni löin tavarat haaviin ja nosti ylös, niin Unnevi uistirasi ja kanne auki, niin ne on kaikki nyt täällä. Niin ruvetaan näitä tässä vielä iltapuhteena irrottelemaan toisistaan. Muutama nykypäivän saldo, että se ei täällä nämä välttämättä ole rantakalastuspaikat ihan parhaimmat, mutta aina sitä pitää yrittää kuitenkin. Huomenta vaan kaikille. Ja aamusta pikkusen rapsasi vettä ja tässä outeltiin sitä pesisatteen loppua ja nythän tuo paistaa taas ihan melkein pilvettömältä taivaalta aurinko. Aamupalan syönnissä ollaan ja tästä sitten kun se levyytyy niin pakattaa romppeet ja lähdetään jatkamaan tonne Tuulijärvelle päin. Tässä hyvästi menee nyt kun lähdetään, niin päästään melkein lännelle kulkemaan koko ajan ja päästään vähän ohittamaan korkeammat, eli äälisselkä ja tuuliselkä päästään, ettei tarvitse yli mennä, vaan pikkusen sitä laita hitaaseen päästään niistä ja Rovajärven kautta se reitti kulkee. Eikö Pella jaksa lähteä? Eikö jaksa lähteä? Lähtöä vailla alkaisi tämäkin päivä olemaan ja viimeisiä tavaroita tässä pakkaillaan.
Joo, lounastauko. Tultiin tuolta tunturista justiinsa alas ja ollaan takaisin tässä Rovijärvellä. Ja puolessa välin matkaa Tuulijärvelle, niin sehän on lounastauon paikka. Perinteisestihan se aina sattaa vähän vessiä, kun rupeaa lounasta syömään, niin vaan nyt on tää normaalisti ollut se hammoki taikamatto, vaan nyt sitten tuli ostettua tuo sadeviitta itelle, niin on tää särmän sadeviitta nyt matkassa. Se on vähän monikäyttöisempi, niin siitä sitten parilla parakordin pätkällä niin takaisin tämmösen pikku laavun ja tuulensuoja lounaa-ajaksi. Ja on näppärä, pystyy käyttämään viittana ja laavuna ja sitten kameran suojana on käyttänyt vesisatteella. Siihen hupusta on hyvä laittaa kamera ulos sitten. Ja ihan näppärä kampe hintansa näin. Ihan kun tultiin tänne puureen puolelle, niin säppäsin kynsitulet ja sillä tehtiin ruokaa, kun ei ole vielä tulihtanutkaan tällä reissulla, niin mukava oli vähän savuhaijuukin haistella välillä. Ruoka siinä vähän tekkeytyy vielä. Oli sen verran notkieta vielä tuo risotto, niin antaa hautoa pikkuhetki, niin vähän leipää alkupalaksi. Mutta kohta tästä matka jatkuu ja eteenpäin. Minkä takia? No perkele. Jäikö se sinne vapaaputken taakse? No vittu. Hyvänen aika. Siellä se siintasi Tuulijärvi. Siellä olisi Tuulijärven ja Pikkutuulijärven välinen kannas. Niin, me suunnataan tuonne Tuulijärven pohjoispäähän. Tuonne noin. No niin, siinä se Tuulijärvi siintää tyynenä vieressä ja leiri on pystyssä. Löydettiin tämmönen tosi sievä niemennokka ja tähän sitten laitettiin asento täksi yöksi. Nuotiolla menisin ruveta kokkailemaan, kun olisi hieno nuotiopaikka tässä valmiina ja puita edelliset asukkaat jättänyt, niin
vähän kaasua säästellen, niin kuin aiemmin jo selitin, niin mulla on ruuat kaikki laiteltiin aina päiväpusseihin ja sitten kuivasin jonkun verran itse ruokia, niin tänä päivänä olisi lihakeitto sitten, tai jauhelihakeitto, niin siinä on kuivattu perunaisipulisekoitus, kuivattu jauheliha ja siinä on sitten kuivatut keittojuurikset, jos on murskattu lihaliemikuutio seassa. Nämähän jos olisi fiksu ollut, niin olisi kaikki laittanut samaan pussiin. Tässä on parille hengelle annos valmiiksi, niin ei muuta kuin löisi vaan likoamaan tuonne, niin ne ennallistuisi. Mutta kun minä pikkuhiljaa kotona aina näitä pienissä erässä kuivasin ja ei ollut vielä tietoa, että mitä näistä tulee tehtyä, niin siksi nämä on tällä lailla nyt yksittäispaketissa. Mutta tosiaan helppo, kun tietää, että annoskoot on siinä 2 hengelle sopivat, niin ei muuta kuin kaataa vaan kaikki sinne ja vähän murskaa vaikka näitä pienemmäksi ja pikkusen pyöräyttää sekaisin, niin vähän aikaa odotellaan, niin siinäpä se alkaisi sitten ennallistuminen olemaan tapahtunut, niin laitetaan vaan ruoka sitten tulille kiehumaan. Ja tällä ollaan itse kun kuivaa, niin kyllä minusta tulee kaikista parhaimmat ruuat, vaan ei ihan kaikkea vielä raski kuivata itse tai osaa kuivata, vaan siinä pikkuhiljaa sitten kokeilee uutta ja hoksaa, että tämä on hyvä, niin siinä on vähän semmonen homma, että nälkä kasvaa syödessään. Mutta tässä on jo nälkä kyllä muutenkin, niin palataanpa tuohon kohtaan. Taitaa olla tässä kohin nuo rannat niin matalat, niin vaihdetaan kahluuhousut jalkaan ja kahlaillaan tuonne penkan laitaan ja ruvetaan sieltä nakkelemaan uudestaan. Niin jos siinä pikkusen sitten kalapaikat aukeasi paremmin. Se jatkuu tosi tasaisena matalasti tuolta pitkästi.
huomenta kaikille. Tänä päivänä Tuulijärvi on ihan nimensä veronen ja melkoinen aallokko on ja tuulen vinkka tässä järven laajassa. Ja eilen illalla oli niin rasvatyyni ja tänä aamuna tuulee, niin se vaihtelee. Huhhuh. Melko hiostava tämä keli on. Ihan räkittää pilvettömältä taivalta aurinko välillä. Niin tunnusti melko raskaalta tuo kävely, vaan nyt sitä täällä ollaan Pahtareikän järvellä. Tästäkin löytyy tämmönen sievän niemen nokka, niin ruvetaan tähän telttaa kohta pystyttelemään. Ja kello oli vähän yli 5, oltiin ihan hyvissä ajoin tässä kuitenkin, niin tässä on ilta aikaa hyvin huoltaa itseä ja vähän kalastella niin, ja maisemia ihailla, niin mikäpä tässä. Mikäpä tässä. Joo, pikkunen luova tauko kalastuksesta. Nälkä vähän oli, niin otetaan vähän leipää välipalaksi ja jos tässä sitten vielä illan päälle kokeilisi uudestaan, se tyynty tämä järvi, niin katsotaan, jos siinä alkaa jotain pintatapahtumia käymään, niin tarjotetaan sitten uudestaan vieherasia läpi tuohon järveen.
leivän päälle mettwurstia ja tarvii ihan pelkällä voilla syödä. Siitä se sitten lähtee. Mitä tuossa muutamia mitä on vastaan tullut, niin jututtanut, niin kylläkö nyt oli kallaa saaneet, vaan taitaa olla nyt miehessä tosissaan vika, että minkä tautta sieltä ei kaloja tule. No. Vielähän tässä on aikaa. Pitäisi ottaa joku reissu ja ihan vartavasti näitä pieniä lampareita kierrellä vaan. Täältä löytyisi varmasti tosi hyviä kalapaikkoja. Kun malttaisi vaan kierrellä, niin semmosia vähän salaisia paikkoja sitten. Mutta se on jonkun toisen reissun agendana se sitten. Huomenta vaan kaikille. Vähän puuron keitossa ollaan ja Piru venähti nuo yövunet melkein 11, niin mennään vähän semmonen pöllöolo olla nukkua tursuttaa kymmenkunta tuntia. Tänä päivänä matka jatkuisi tuosta sitten vähän matkaa tätä Pätsikota järveä pitkin vaan 30 Pahtareiken järveä. Kuitenkin tätä järveä myöten ja siitä sitten puikataan tuohon Taimenlammille ja Taimenlammen kautta sitä kankaa yli niin takaisin Vainosjärven puolelle ja kierretään Vainosjärvi sieltä länsipuolelta ja sieltä sitten sinne pohjoispäähän. Varmaan likemmässä Vainoslompoloa mennään sitten yöksi, niin huomen aamuna ollaankin sitten autolla nopeasti, että ei ole pitkä kävely sitten autolle, niin jaksaa sitten kävellä paremmin.
Painoslompolo siintää tuossa vasemmalla puolella ja tässä oli vähän semmonen pikku juju tässä hommassa, että ne oli varannut Ivallosta hotellin viimeiselle päivälle, että vaikka meillä oli tarkoituksena olla tässä vielä yötä, niin vähän kun kerta lähti matkaan tänne ja aika rankka viikko on ollut, niin tähän sitä vähän parempaa puoliskoihin palakita siitä hyvästä, niin tästä jatketaan nyt tästä lompolon, laitetaan pitkin siihen samalle polulle mitä myötä me tulimme ja jatketaan autolle tästä, että reissu loppuu päivää aikaisemmin katsojien osalta, mutta meidän osalta se sitten jatkuu vähän semmosena hemmotteluna ja vähän juhlistetaan tätä meidän yhteistä taivalta, kun on rengastettu lintu nykyään, niin vähän pitää hemmotella toista. Mutta me ei lopeteta vielä tähän, vaan jatketaan autolle asti kameralle valehtelua, niin enkää hättää, kun matka ei oo vielä loppu. Jaha, siinäpä se viikko, vai pikkusen rapia viikko Pätsäri erämaassa alkaa olemaan ohi. Autolle on muuan 100 metriä, niin minä kävelen sinne, niin kun me koko porukka kävellään, niin kiitän teitä katsojia, kun olitte Völjyssä ja jakamassa tätä upeata luontokokemusta meidän kanssani. Eipä siinä kun kiitoksia vaan ja seuraavaan kertaan. Heippa!